Käytiin kesälomalla lomalla. Ai joo, ihan tehtiin vaan siinä on hieno se, missä nyt oli näitä, sen pitkä, mikä, maa kohoutuva vai mikä, ja siinä on hirveä, molemmin puolin vettä oli. Niin joo, siinä on silta. Niin, ei siinä silta, se on ihan semmoinen niin kuin tehty tämä, tai onko luonto tehnyt semmoisen, niin. Mikä? Joku pato, tai miksikä sitä sanotaan. Ei, se on ihan oikein semmoinen. En minä tiedä, kuka se nyt on tehnyt. Luojakaan se on tehnyt. No niin. Ja antanut piirustukset. Joo, mä oon kanssa käynyt kerran itse linnassa. Ja siellä oli itse asiassa Liinan ja mun kaveri oli siinä oopperassa. Niin hän oli lapsiroolissa. Mm. Niin me mentiin kesäkuussa. Mutta siellä oli niin kylmä. No, muistankin, että... Joo, meillä oli talvitakit ja sitten meillä oli kaulaliinat mukana. Niin otettiin ne kaulaliinat pois, istuttiin niiden päällä ja tällain näin. Siis... Toinen toiseen sanoi jälkeen. Joo, näin. Siis oli niin kylmä, vaikka oli kesäkuu, mutta siellä on ne vanhat muurit. Totta kai, niin se, kun se ei... Sitten kun se lämpiää, niin sittenhän se on pitkään lämpi, mutta... Kun se on vielä sitten keväällä, niin tosiaan, niin se on talven jäljeltä, niin se on kylmä. Joo, ihan tosi kylmä. Kävittekö te sisällä silloin? Käytiin ja katsottiin, kun siellä oli sitten, puuseekin oli sinne reunalle rakennettu. Se tipahti sinne sitten, paketti kuka sinne mitäkin teki, niin se meni sinne järveen sitten. Järveen?
Suomeen. Joo, sinne ei siellä ollut mitään säiliöä, mihin se olisi mennyt. Siellä varmaan ahvenet ja kaikki suu auki varttu, että nyt kohta tulee paketti. Niin. Voi kauheeta. Olitteko se siellä niin kuin koko perheen kanssa? Oltiin, joo, kyllä mummo pojatkin oli pojat. Silloin. Joo. Joo, kyllä, kyllä. Joo, joo. Oletko käynyt oopperassa koskaan? En ole käynyt. Tiedätkö, millaista opera en, on? En tiedä. Etkö? En tiedä. Oletko koskaan kuullut oopperalaulua? No olenhan minä kuullut, mutta tuota... Niin, no etkö sinä muistat, kun minuakin kehutti, että minut pitäisi nyt sinne oopperaa laulamaan, mutta... En minä ole kiinnostunut semmoisen. Osaisit sä laulaa operaa? En varma. Ei, minulle ei riitä keuhkoissa niin paljon tilaa, että sieltä mitä sitten pitää laulaa ihan monta minuuttia yhtä, mikä se nyt on. Niin, ja varmaan tuntia, kun no niin, on, mutta sehän on niinku semmoinen jotain... näytelmä. Niin, mutta niin, ne laulaa on... kaiken. Joo, totta kai, kyllä. Ja se semmoisia on... tosi isoja lauluja. No se on sama niin kuin ortodoksi kirkossakin, kun siellähän, eihän siellä puhu... No kyllähän pappi tietysti jotakin puhuu, mutta kyllä se laulun tyyli sitten se menee se sitten. Aijaa. Se on semmoista, että et sinä ole käynyt sitten kirkossa. En ole käynyt ortodoksikirkossa, en ole. Joo, kyllä me oltiin vaimo Painoan kanssa tuolla Outokummussa tuolla Tampereellakin käynyt. Ai niin joo. Joo. Tota, mulla oli, kun mä olin ihan pieni tyttö, niin mä muistan, me koulussa käsiteltiin oopperaa ja mä tajusin, että on semmoinen ammatti, jossa pääsee näyttelemään ja laulamaan. Mm. Niin siinä oli pari vuotta, että mä halusin ehdottomasti oopperalaulajaksi, kunnes mä sitten tajusin, että on esimerkiksi myös musikaaleja, jossa se on vähän niin kuin ehkä reippaampaa kuin oopperat. Mutta mä tykkäsin semmoisesta oopperasta kuin Taikahuilu. Joo. Ja sitten mä olin ehkä... Mitä mä olisin ollut 10-11, niin mä harjoittelin aina niitä oopperalauluja kotona. En ole nyt avannut korkeata ääntä, mutta mä aina kotona niitä lauloin. Ja sitten Liina, joka oli ihan pieni, niin sekin matki niitä. Ja sitten me haluttiin molemmat oopperalaulajiksi. No siitä olette saanut sitten kumminkin sen laulun lahjan. No kato, kun me tykättiin laulaa ja me tykättiin esiintyä, niin me ajateltiin, että siinä oli sun unelma-ammatti. Mutta sitten tosissaan mä löysin myöhemmin sitten musikaalit ja niistä mä tykkään ehkä vähän enemmän, kun ne on vähän reippaampia ja ei ihan semmoista mahtipontista laulua. Näin on, se on selvä. Joo, sellainen tarina Olavinlinnasta. No niin.